Mä sain mun kaverilta aika mielenkiintoisen esineen. Tää liittyy tamperelaiseen viinajuontikulttuuriin. Tää on 70-luvulta ja tää menee semmoiseen ravintolaan kuin Hämeensilta Tampereella. Hämeensilta oli perustettu siis vuonna 1944 siinä sotien välissä välirauhan aikaan ja sen jälkeen siis Alkohan pyöritti näitä ravintoloita melkein kaikkia Suomessa, jotain työväenyhdistyksiä ja jotain muidenkin, mutta Alko pyöritti siis monia ravintoloita ja hotelleita Suomessa. Mun mielestä oli vasta 90-luvulla, kun ne siirtyi niinku tämmöiseen yksityiseen omistukseen ja pääomasijoittajille. Mutta tämä on siis 70-luvulta ravintola Hämeensillasta, ja mun kaverin isä on silloin tämän sieltä varastanut, ja se, mihinkä tätä on käytetty, on aika mystinen. Siihen aikaan drinkkikulttuuri ei kuitenkaan ollut ihan kauhean spektaakkeli, mitä se nykyään on, niin tämä on tämä alpakasta valmistettu tötterö, niin tässä on siis tuotu puolukkamehua pöytään, eli sulla on ollut vodkaa, ja sitten sulla on ollut polkkamehua tämmöisessä kanisterissa, mistä sä oot sitten itse kaatanut mieleisen määrän polkkamehua siihen sun vodkaan, että sä oot sopivan drinksun. Mutta joo, tamperelaista viinanjuontikulttuuria parhaimmillaan.